Ja oikein paljon tervetuloa tänne Kanivaraanin kanavalle. Tänään tehdään kiekkoja sinästä hieman jännempää. Ja laitetaan panokseksi tonni sille, kuka löytää 24 tunnin aikana enemmän kiekkoja. Ennen kuin mennään katsomaan, kuinka kaverin kanssa napsitaan toista kymmentä kiekkoa ympäri Satakunnan sekä Porista, että Nakkilasta, että Harjavallasta, tee se, minkä kaikki muut on jo varmasti tehnyt. Tilaa kanavani ja tykkää videosta sekä kommentoi, kumpi voittaa tämän kilpailun, minä vai hyvä ystäväni Sander? Otetaan täältä kirjyristä eikä löysä pois, eli käydään hakemaan täältä pari kiekkoa, niin hyvällä mielellä sitten päästään lähtöön. Tää ihan niin lämmintä on. Tää ei ollut ihan niin lämmintä. Me ollaan tosiaan joka aamu käyty tuossa kirjyrin luodossa uimassa. Ja sanotaanko näin, että tää tuntuu lämpimämmältä. Ui hitto, hyvä ette vielä menny. Mulla on toi auki toi luukku, mistä menee vesi sisään ja paukahtaa kameraa. Kyllä ketkä käy kirjurin luona suimassa ja ihmettelee, että minkä takia se vesi on niin kylmää, niin ehdottomasti se kylmä suihku siitä alle. Tai lämmin suihku, miten se nyt sitten ottaa. Nyt kun täällä on vähän viileämpää, niin täällä ei varmaan jengi käy niin paljon uimassa. Niin tää on täynnä kiekkoja. Tää on täynnä. Täällä on siis varmaan 10 kiekkoa luulen, jos mä niinku toimin olla vähän alakanttiin, mutta... Iski kuule tota. Iski siihen mihin sataa. I'm really sorry. I was at the pool! Tää on jotenkin iljettävä tää pohja. Tää on jotenkin huonomman tuntunut nyt vielä viileen. Täällä on myös porukkaa, kello on nyt joku, mitäs kello on? Kello on just sen verran, mitä sinä katsot. 10 aamulla, perjantai-päivä, niin täällä on ihmisiä jo heittelemässä, koetaan olla saamatta päähän viekkoa. Missä kohtaa sä löysit viimeksi kaksi viekkoa? Tää on aika lailla tosta keskeltä. Oho, oliko siinä kiekko? Löytikö? En mä tiedä. Jonkin sun jalka voi, että se oli oksa. Taisi olla oksa. Ei, se tuntui ihan kiekolta. Ei, mut kato nyt oikeesti. Kun tota noin, mä nyt laitan jalan tommoseen kohtaan, missä ei oo jalka aikaisemmin ollut, niin kato sieltä tulee kuppi. Kato. Eikö se on jännä? Hyvin vittu. Se voi olla, että täällä ei oo yhtäkään kiekkoa. Niinpä. Mitä? Täällä on käynyt pöllimässä kaikki. Varastamassa meidän kiekot. Kyllä mä sanoisin, että pitäisikö liikkua eteenpäin. Tää vaikuttaa vähän farssilta. Olisi ollut kiva löytää edes yksi kiekko tästä. Kyllä me kohta löydetään. Tää on lupaus. Sä et ihan noin vaan luovuta. Hei, nyt löytyi kiekko. Löytyikö? Juu. Katos! Mitäs? Buzz-merkkinen kiekko. Tän arvo on... Sinä uskaava. Oho. Tän kiekon arvo on tota noin... Aika vähän, että annetaan se klopeille, niin heitetään se tonne rannalle. Oikeesti me kerätään toi ja viedään se hävitykseen. Meidän aika on tullut. Old time has come. Joo, nyt oli kyllä farssi ja farssi. Luotto oli kova tohon paikkaan, mutta mitään ei löytynyt. Tässä on harvinaista kuvaa kiekon kalastajasta tosi toimissa. Tää vauhti ei päätä huimaa, mutta sanotaanko näin, että ne kosketukset veden pohjassa, niin ne on nyt tärkeämpi tässä lajissa. Ja nyt kun Kokemäenjoki on aiheuttanut ekan pettymyksen, niin nyt meillä on niin sanottua Knowhowta. Hyvä ystävämme Mallu on sattumalta eräällä kiekkoreissulla hukannut yhden kiekon ja me mennään tietenkin kunnon barikina etsimään se sieltä. Päivän saalis. Joo, tässä on ensimmäinen päivän saalis, eli tämmönen intiimi savetti. Jos joltain hukkunut, niin laittakaa hei puhelinnumero tonne alas, niin tulee varmasti pääsee takaisin perille. Mutta tässä on tää pahamaineinen väylä, eli eikö tää viimeinen väylä? P-rata, Kirjuriluoto, viimeinen väylä. Ja tästä hyvä ystävämme heitti ilmeisesti pitkäksi. Kato, tässä on niin joka... Tuossa on, aina se on brightnessiksi sato. Joo. Tuo on kirkkain kuva, mitä mä oon ikinä nähnyt. Näki tossa mitään. Se ei oo tota noin... Ensimmäinen ongelma on 3 tunnin paikka. Tässä on otettu kuva. Näyttää samalta. Ja se meni siis tonne. Se meni ihan tänne. Kuikahan kato kuinka kova toi virtaus tuolla on. Mä voin tilata sitten rannikkovärtiöstön tänne, kun mies on kadonnut. Kato, tuolla on yksi kiekko, jumalauta. Oho, men toi haetaan ainakin. Odota, älä vielä. Nyt voit lähteä. Noniin, mene! Noniin, tuolla näkyy kiekko. Hitto, mäkin haluan mennä kyllä tänne. Se voi pikkaa meidät ylös, jos me liikahdetaan. Mä heilutan sinne, niin heilutaan tätä kautta. Ehdottomasti. Tää ei ollutkaan rekkaspottausvideo. Tää on tosi lämmintä. Wow, wow, wow. Ennen kuin mennään katsomaan, mikä upea kiekko sieltä tällä kertaa löytyi, niin katsotaan pieni kaupallinen tiedote Elisa Viihteestä. Suosittelen todellakin kurkistamaan descriptioni, jossa on mainoslinkki Elisa Viihteen loistavaan tarjontaan ja tarjoukseen, jolla saa 3 kuukautta 1 kuukauden hinnalla, normaalisti 12,99. Oma ehdoton suosikkini Elisa Viihteessä on Sipoo Herttua, jossa esiintyy kaimani Pasi Kovalainen. Aivan rautaista kamaa. Ja sitten suoraan asiaan. Mä haluan ottaa hyvää kuvaa, kun ei kerää kiekko. Kato.
Oh, se on ihan merkitsemätön. Champion boss. Heitäpä tänne. Mutta tässä ei ole kyllä mitään nimiä tai mitään. Niin. Hoi! Varo, ettei se karkaa! Se karkaa oikeesti. Se tuli muuten melkoisia aaltoja. Joo. Heitä vaan tuohon ylös, niin meitsi ottaa sen tai... Eli ensimmäinen saalis, champion boss. Tää on muuten, tää on parempaa muovia. Se on hyvä. Tää on parinkympin kiekko. Jos toi ei oo Kalle kiekko, niin anteeks, Mallun kiekko. Niin... Ani ei mikään mitään, Kalle ei oo olemassa. Kalle ei oo olemassa. Tää on täysin anonyymi podcasti. Tori.fistä löytyy illalla. Sä et muista mikä kiekko sieltä miehenmäyrällä katossa. Oi vittu, kun se oli syvää. Tää on tosi syvää. Onko? On. Viittiks sinne mennä? Tässäkin voi olla. Tää on niinku, mikäs se on, Maria Haminan hauta vai mikäs se? Mariaanien hauta. Mariaanien. Kyllä mä veikkaan, että jos tänne on kiekko mennyt, niin se on lähtenyt kyllä aaltojen mukana. Koska nehän on aika kevyitä kuitenkin. Heti kuule päivä valkeni, kun eka kiekko löytyi. Joo, siis tässä virtaa kyllä. Kattokaa, mä lähden flouttaan ne. Mikähän tää olisi tää speedi? Referenssi. Vaan irti. Kato. Meneekö sä oikeesti virran mukana noin vitun kovaa? No menen. Mitä helvettiä? Tänne voi tulla, mä voin tulla ottaa uintikisan sille. Tänne ei kannata lapsia sitten tulla, että... Me ollaan täällä valvotusolosuhteissa. Kummallakaan ei oo puhelinta. Mä en pääse edes kiipeen tosta enää takaisin ylös. Siis tosi vaikea uskoa, että jos täällä on kiekko lentänyt, että sitä enää ikinä tulee löytyä. Ei se kyllä täällä pysyisi. Tossa on muuten paskaputki, että sitten kun tossa on tommonen rakennus vieressä, niin sit kun siellä vedetään vessa, niin tossa rupeaa käymään kuule lotina. Se olisi ikävä kaatua sitä selälleen ja pää osuisi tänne kiveen. Mut hei, tää oli oikeesti hyvä löytö. Tää oli hyvä. Tämmösen just mä tarvinkin. Mutta se ei oo mitään nimiä eikä... Ei oo sisäpinnassa. Ei oo mitään, kato. Ei oo mitään. Proof is in the pudding, kuulkaas pojat. Meitsi vanha kiekkohaukka. Tältä se näyttää se oikea asento. Ja sitten tästä lähtee, kato. Oi, se oli vähän märkä se kiekko, niin sen takia se lensi vähän huonosti. Meillä ottaa laikkiin, niin tehdään tosiaan video, missä heitetään pelkästään löytökiekoilla. Ja palkintona vielä 100 € seteli. Tai jotain vielä parempaa. Vitsi. Miksi tulee noin läheltä mua? Se meni hukkaan se kiekko. Ollaan vähän ruosteessa vissiin. Ooo, 3 pistettä! Hyvä juttu, että ihmiset ei laiteta näihin mitään puhelinnumeroita tai nimiä, koska jos joku heittää sinne jokeen ja joku toinen käy hakemassa sen, niin saa kyllä pitää. Jep, se on kyllä mukava juttu. Musta on ihan reilua. Jep. Ja toi tulee tarpeeseen kyllä. Backis on vielä tilaa meinaa. Champion boss. Ja tää on tässä tuntee parempaa muovia. Joku kommenttikin tässä viime kerralla kertoi, että se yksi genius, kun se oli, mikä me löydettiin. Vai sensei? Sensei! Sensei kun löytyi niin, että se ei ollut mikään 8 € kiekko, vaan se oli huippumuoviaust! Ja noin se hyvä muovi, kuulkaa, lentää. Tää tulee päättyä hyvin. Jos olet töissä Satakunnan pelastuslaitoksella, niin älä katso tätä videoa. Sillä tää ei johtanut siihen onnettomuuteen, joka tapahtui Kokemäenjoen lähettyvillä. Samana päivänä, kun tää video on kuvattu. 11.6.8. Se oli ihan eri tyyppi ja ihan eri tarkoituksia. Mutta tosiaan niin ei löytynyt kyllä. Kyllähän me käytiin tuo alue, missä... Juu, nyt vaan niin suruviestistä. Kyllä. Ja te voitte todistaa siellä videolla ja toivottavasti Mallun mäyrikin katsoo tämän videon ja huomaa, että kaikkeen me annettiin ja Sander melkein lensi tuosta turbiinillensa. Se on kyllä lähtenyt virtauksen mukana. Minkä tää Pokemon... se on lähtenyt virtauksen mukana tori.fiin. Tää on se. Se määrittää ystävyyden arvon sit se kiekon hintapyynti. Tultiin vielä kattoon tähän niin sanottuun paskajokeen viimeiseltä videolta. Tuttu, jos et oo kattonut, niin minkä kattoo. Tässä on tää pyörä, mikä aika huonosti näkyi viime videolla. Mutta tossa se on. Tultiin katsoa, jos tästä näkyy semmonen selkeä kiekko, jonka voisi käydä poimissa. Ja tonne ei halus mennä. YouTube-kommenttikentässä jengi on sanonut, että tänne on lentänyt kyllä kiekkoja kunnolla. Täällä on kyllä kärpäsiä aika perihämästi syömässä tai paskaa. Mistä kuranvesi tulee, niin tuolta putkesta, niin ne on täällä sitä syömässä. Kuka se on lähtenyt terveisiin? Kuka se on lähtenyt? Raiy. Mut mikä se on? Kuka on lähettänyt? Tee? Aa, okei. Okay. Sama mies. No niin, ja nyt ollaan saavuttu ensimmäiseen uudiskohteeseen, eli paikan nimi on Leine Perin Ruuken Frisbee Golf Rata. Oltiin pikkusen hukassa, sillä ei tullut mieleenkään, että täällä mitään frisbee golf rataa on, mutta luojan kiitos se löydettiin ja mennään ihmeessä katsomaan. Eli täällä pitäisi olla, oho me ei edes paljastua seuraavat kohteet, mutta täällä on hypoteettisesti ainakin niin kuin 2 väylää, toi 3. ja 4, jotka vois lentää tonne veteen. Eli toivotaan, että joku olisi sinne heittänyt ja kukaan ei olisi hakenut ja let's go. Ja tässä on pikkusen oliko siellä vielä yksi? Anni palaa. Tuossa on 1/2 sulle. Ai 1/2? Hetkinen, tästä ei kyllä voi heittää yli. En. Eihän tää nyt, tää on ihan huijaa. Tässä ei oo kyllä vettä edes tossa.
Mä toivon todella, että tää ei oo toinen niistä kohdista, mitä mä katsoin, että mistä voi lentää yli. Oho, 15 senttiä vai? Onko siinä 30 senttiä yhteensä. Oho, 30 senttiä, ei muuta kuin tota noin. Ei muuta kuin rebun pohjaa. Onko siis paskaa sisällä toivottavasti? No varmaan, katsotaanko lämmin. No niin, 30 senttiä löytyy. Mökin takapihalla. Pitäisikö mennä katsoa mieluummin mistä kartasta, ettei katsotaan vähän. Musta tuntuu, että tää ei oo ihan oikea paikka. Mut siinä kartassa näkyy vesi, eiks näy? Näkyy, kartassa näkyy vesi, katso nyt. Toivottavasti tää nyt on huija koko paska. Hyppää jännittää. Tänne asti. Hetkinen. Hyvä. Oli pelkotilat jo, että nyt meitä on kusitettu viimeisen kerran Leinenbergin Ruukin kyläyhdistyksen toimesta, mutta ei sentään. Päättiin lähdetty tonne samoilemaan. Se näytti paljon rajummalta tuossa kuvassa. Niin näytti. Joku on nyt katsonut tota. Se on ihan tuossa tommonen ihan pieni kaistana. Ei jos joku... Tuo oli joku henkilö jossain omassa pihassa. Niin kuin, joku takapihalle meni. Kato, tuolla on lisää tölkkiä. Onko? Kato, kato. Oho, paljonko siitä nyt? Sitä on siinä jo... Oho! 15 senttiä. Eli nyt on niinku 45 senttiä. Mango. 6 senttiä mango rangi sieltä. Mango lassi. Hienoa rahaa. Jep. Cold hard cash. Ei tarvii edes etsiä kiekkoja, kun löytyy vaan niinku miljoonat suoraan tililtä. Noilla saa melkein jo kiekon. Ei tonne kyllä kukaan heitä. Vai heittääkö? Onks siitä joku mennyt? Täällä on kyllä kävelyrata. Eikö murkkivaatteri? Siis joudutaanko pettyä? Mutta oliko joku sanonut, että täällä on? Ei. Tää oli mun keksimä. Mä katsoin näitä... Mä katsoin tuota... Korinkin on vallannut joku kasvusta. Tää on siis... Sanottiin, että aloittelijoiden rata, mutta tähän on vaikeampi rata, kun täältä ei löydä sitä. Onko se tiise, official sana? On vissiin. Onko se toi tommonen vaan? Siinä on telkki. Oho. Sen voidaan... Voidaanko me korjata? Siinä tarvii olla viivakoodi vaan. Hei. 15 CB. Täällä on vielä vähän nestet sisälle. Toi on vähän ällöttävää, että siellä on vettä sisältä jotain paskaa. Pitäisikö tää jättää? Se olisi moaipussi. Täällä mihin se laittaa? Oho! Nyt on niinku käytetty mielikuvitusta. Joku luulee, että tänne suuntaan pitää heittää. Voiko tästä lentää yli? Eli sä heität niinku käytännössä tästä. Mennä tonne. No kyllä me nyt käydään kattomassa. Tää aika munkki saa olla, että se menee tosta matkasta. Oho! Matki. Tästä 5 senttiä. Kyllä mä luulen, että tosta 5 senttiä voisi. Tori.5 käytetty maski. Tästäkö pääsee veteen? Ei vaan kävelee täällä nokkysten päältä. Jos sä kuvella se lämpötila, niin onko se ns. Lämmin? Sitä voisi kyllä sanoa. Oi! Tuo melkein repes se jalka irti. Ei tänne kyllä... Ei tänne kyllä kenenkään kiekko mene. Liikut liian nopeasti, niin näkee tonne pohjaa. Pitäisikö mennä uintiasentoon? Tää on kyllä kylmää. Tää on ihan lämmintä tää vesi. Oho. Ui vitsi, mä luulen, että täällä on joku, mutta mikä täällä on? Mä en halua koskea tänne. Mikä siellä on? Tiili. Saisiko siitä 10 senttiä? Joo, joku tiilitalo rakentaa, niin siitä puuttuu yksi tiili, niin kuin se 10 senttiä sitä maksaa. Mä luulen, että... Perkele! Hyvä, että nousi. Se oli mun auton avain nousee pintaan. Mulla oli avain, ei kun tasku auki. Oliko tää floutta? Mä voin laittaa sen taskuun, niin... Mirkku ei kadonnut avain. Ois kyllä vähän itkettänyt, kun joutaan soittaa taksi tänne hakemaan meitä. Siis älkää tehkö sitä virhettä, että laitatte taskun avain, mutta että laitatte taskun kiinni. Siinä voi yhtäkkiä olla muut kotikirjat. Oliko se siltä? Ei hei! Tää on kyllä... Tää on kyllä aika kylmää! Hetkinen. Löytikö? Löytikö? Oi! Mitäs täällä? Täällä lukee... Tilaa Kanivaraani YouTube-kanava. Okei. Okay. Okei, semmonen löytyy. Joku on kuullut, että me ollaan oltu tulos tänne, niin se on jättänyt meille tänne kiekko. Eli tätä ei voi ikään laskea kilpailuun. Eli tilanne on edelleen 1-0 Sanderin hyväksi. Eli ihan hauska, että oot jättänyt tommosen kiekon. Ja muistakaa heitä tässä kanava. Mutta tollaista ei voida kyllä laskea tähän kilpailuun mukaan. Oi vitsi! Nää on nyt nautinnon ääni. Tää on ihan hirveetä. Jos ette ole käynyt tänä kesänä uimassa, niin nyt kannattaa mennä. Talvitorkki kannattaa heittää täällä. Jep! Tää on semmonen ihana. Jos teillä on semmosia kavereita, ketkä ei suostu menee mihinkään tyyliin uimaan, kun aina on kylmää vettä, niin tänne kannattaa tulla. Ei, kun tää on tiiliskivi. Ai jaa. Miten täällä on tiiliskiviä muuten? Tää on ruukki. Tää on tiiliruukki. Täällä on tehty tiiliskivi. Onko se tiiliruukki? No
On se tiilisteitä rakennettu. Jep. Siis tosi kylmää tää vesi. Tää saa uuden twistin tää videosarja. Tää ei olekaan mikään frisbee golf. Siis kato kuinka tää porisee. Jep. Täällä on joku hei. Ai tää on oksa. Ei hitto. Täällä ei halus kyllä oikeesti synnyttää. Ei. Kato. Oho. Nyt olympialaisiin ja se haetaan osallistujia, niin tässä olisi mun suoritus. Avaus on kuitenkin melko vaatimaton. Ei varmaan pääse mitaleille tolle. Siis mä en usko, että tänne on kuule ikinä lentänyt kenellään kirkkää. Ihan varmasti joltakin on. Sä vaan tykkäät olla täällä niin paljon. Jep. Toisaalta näin, että mä en ollut näin kylmässä vedessä koko kesänä tai koko vuonna. Mä oon ollut avannossa, mutta mä en oo ollut näin kylmässä vedessä. Tää on kyllä tavallaan aika rentouttavaa. Tavallaan. Nää on tämmösiä, että... Joku rentoutuu toisessa puistossa, ei kuulu ääni. Nää on tämmösiä ääniä, mitä ei pysty uudelleen luomaan. Ei pysty, nää on, menee tota noin Pori isoimpaa ääni. Jep. Oh, nyt löytyy. Mutta mä en tiedä, saanko mä sitä. Saat sä sen. Kyllä mä saan sen. Nyt on, tää on kiekko. Onko oikeesti kiekko? Ehkä. Ota. Otta se varpaille päälle. Ei! Mitä vittua? Mä maistoin samalla. Kato. Mitä helvettiä? Kato. Mitä vittua? Odotas nyt. Sanderi johtaa 2-0. Kohta tonni kilahtaa tilille. Mikäs tää on? Nyt on kyllä oikeesti, se on ollut täällä elämänsä pituuden. Tää on. Joku on dumpannut sen tänne, se ei oo halunnut kiekkoa. Tää on Valkyrie. Distance driver. Tää on... Onks tää Innova vai? Onks jotain, mitä me ollaan otettu huomioon? Miksi täällä on kiekko? Kuka? Täällä on... Onko siellä nimi? On siellä nimi, mutta... Tää aika on huonon näköinen kyllä. Totta, löytyykö sekin? Mut toi on huonoa muovia kyllä, mut 2 pistettä äijällä, eli... Meitsi joutuu kohta ruveta tota noin... Mitä Epä vittua? Epätoivoisia. Mitä vittua? Toinen kiekko! Mitä helvettiä? Näytäs. 2-1! Sakiin! Älä sit hukkaa niitä kumpaakaan. Mitä helvettiä? Me ei voida kertoa tätä paikkaa, me ollaan leikattu nyt kaikki kohdat, missä me ollaan nyt, koska tää on ihan helvetin hyvä paikka. MD1, eikö tää ole... Toi on hyvä kiekko, toi on oikeesti hyvä kiekko. Mä ajattelinkin, että mä oon kuullut tän nimen ennenkin. Saat sen kiekon, jos haluat. Mut. Tässä ei ole nimeä eikä mitään. Empty. Hei, tää oli aika... Mitä hittoa? Tiedätkö, kun sä löysit sen, niin sitten tuli usko. Eep. Hetkinen. Jos olette miettineet, että mitä ihmettä teemme näin monella kiekolla, niin voi sanoa, että kyllä siellä backissa aina tilaa on laatu kiekoille, mutta kyllä niitä silti aina muutama yli jää. Eli kannattaa todellakin laittaa kanava seurantansa seuraavassa videossa arvotaan kommentoijien kesken yksi kiekko, joka lähtee postissa tulemaan yhdelle onnekkaalle. Tämän lisäksi kannattaa ehdottomasti laittaa kanivaraani eli minut seurantaa Instagramissa. Sielläkin arvotaan jatkossa näitä kiekkoja, sillä näitä löytyy nyt aivan hurjat kasat. Mä luulen, että jos laittaa 2 kirjainta ja numeron, niin on aina hyvä. Jep. PD1 on kanssa joku. Onko? Juu. Mä oliko se MD? Mun mielestä on PD:kin. Voi olla, laittakaa kommenttikenttää, jos tiedätte, mikä tää PD-MD, onko tää hyviä kiekkoja. Vai onko 8 euroa? Kato, tuolla on samanveriset autot noilla. Niin. Ja noi ei oo mitkään tehtaaverit, kyllä tuolla on käyty räppäämässä. Ne kattoo tuolta yläikkunasta, mitä noi pyötty oli minikin. Soittakaa poliisin. Mua pelottaa jotenkin kiekkojen puolesta kyllä vähän. En sua haluaisi epäillä, mutta... Ei tarvi pelata. Anna mulle vaan ne kiekot. Oho, ne lipes. No. mä oon laittanut GPS-näkkärit, ei mä tuunkaan hakee nää tältä yöllä. Ihmettelen, että minkä takia mulla on bagissa sama kiekko, mikä me löydettiin, mutta se joka katosi. Oh, löytyi. Oikeesti? Joo. Ei, ei. Mun tonni. Kato. Ei. Mikä se on? Tää on joku hyvä. Siinä on nimi. Ei siinä mun mielestä ollut. Miksi tää on kaikki tämmösiä? Kato nyt. Tää on Babel. Mikä? Toi on itellä. Champion Babel. Ultimatu distance driver. Tää on tota noin. Tää on hieno. Tää on Babel. Distance driver sekin. Katoppa mitä siellä. Oliko siellä nimeä? On siellä. Okei. Hei, mä itse asiassa ehkä tiedän tää tyypi. Oikeesti. Mallu. Mallu. Mä ehkä tiedän tää tyypi. Aijaa. Mallu. Mä en tiedä, pystytäänkö me lähteä tältä ennen kuin me ollaan löytty vielä 10 kiekkoa. Täältä ei voi enää lähteä. Mitin kun ois räpylät täällä jalas, niin ei tuntis mitään. Ei tuntis mitään kyllä. Tän takia lapset, älkää käyttäkö räpylöitä. Kivi. Jep.
ette te kättele mummoakaan kumihanska kädessä. Paitsi nyt korona-aikaan tietysti. Eikö tää pohjan koskettaminen enää tunnu niin ällöltä? Ei niin, tää tuntuu jopa hyvältä. Mulla on assosioitu se siihen hyvään tunteeseen, joka tulee, kun löytyy kiekko. Jep. Pitäisikö mennä tonne pihaan? Hypotermia tota noin iskee kohta. Mitä sanot? Mä en tiedä. Vois huutaa sieltä. Voidaanko me tulla teidän takaisin? Mut voiko ne kieltää sitä? Ei. Heitetään sinne kiekko edeltä ja niin sitten mennään etsiä sitä. Lopeta. Ei, että oli oksa. Hyvä. Mä ajattelin, että se tonni on siintää kaukana musta. Voiko joku heittää näin pitkälle? No kuules. Noikeilla on noin kaksi samanveristä autoa, niin ne heittää kuule vaikka mihin. Se on hieno tunne, kun tuntee oksankin ja rupeaa nostoista varpaalla. Sit tietää, että onko se niinku kiekko vai ei. Vaikka se on pettymys, niin tulee semmonen se pieni, niin se on niinku kalanappais. Se on vähän sama fiilis. Puhelin löytyy sieltä. 350 pi. Tää on se recycling centeri tänne pannaan. Oli pullo. Oliko oikeesti? Saiko sen? En mä saanut sitä, kun... Se oli kaljepullo. Oliko se oikeesti lasinen kaljepullo? Se oli lasinen kaljepullo. Nyt sä oot sitten kyllä reskue. No no niin, ota. Odotas nyt. Jos tänne voi kaljapullo lentää, niin kyllä tänne voi kiekkojakin. Vaikea pitää kiekkoa samalla kädessä. Mä mietin, että mä voin ottaa se. Ota. Onko sulla vielä jaloissa? Ei se tipahti. Perhänä. Mä saan se pullon nyt. Oi! Potkasi äijää unille. No niin. Tai siihen, mitä siitä on jäljellä tänne uimisen jälkeen. I was at the pool! Oho, siitä on lähtenyt kyllä. Juotapa hörppy siitä. Onko tässä kaljaa vielä? Onko tää itse tehty tää kuvio? Tähän on. Voi olla. Juu, tää on itse tehty tussilla. Täällä on kyllä annettu niinku... Täällä on ollut intohimoinen handcrafterman. Toki me ollaan lähellä sitä ruukkia. Täällähän on käsin tavattu tehdä asioita. Ehkä se on tota noin tehty sen takia, että jos se näkee, kun joku pelaa tällä, niin sitten se tietää, että jaha, tämmöistä kiekkoa ei ole kuin yksi maailmassa. Paitsi tämän videon jälkeen jengi rupeaa kopioimaan tätä tyyliä. Ja kirjoittaa ultimatu. Jos joku kävisi varastaa noin kolme kiekkoa, niin mä kyllä hakkaisin sen äijä. Aika hyvä saalis kyllä. Kolme. Kiekko kolme. Ja tilanne on 3-1. Mutta eikö murkyvaterkiekosta saa vaan puoli pistettä? Se seuraavassa episodissa tulee uusi pisteytysmekanismi, mikä suosii kilpailujärjestäjiä. Kilpailujärjestäjiä on huomannut, ettei pärjää kisassa, niin hän muuttaa sääntöjä. Mikäs se on se? Oh, mitä vittu? Tuossa on joku, kato siima tuossa. Joku on ollut kalassa tuossa. Tuolla on oikeesti... Onko siellä kalakin kiinni? Siellä on tommonen... Se heiluu tollaan. Mikä se on se semmonen, mikä laitetaan millä kalastetaan se... Viehe. Hitto, kun ei saattanut kalastusvehkeitä mukaan. Toi on se ilme, kun tutkii jotain. Perkele, onko tää riijäs mitään? Mitä tää on syönyt tää lehmä? Hetkinen. Mitä mä tunnenko? Ei oo. Sulla on äijällä vähän tota noin toi tekstuuri vaihtunut. Tekstuuripäkki. Minecraft tekstuuripäkki ladattu. Mitä paskaa? Murkivater tekstuuripäkki. Toi on vakuuttava. Mä vet sen kaljapullon kanssa sinne. Birki! Joku tulee heittää kiekkiä. Nousee kaljapullon. Me oltiin kaljakellumassa täällä. Menee joltain kysyyn, että mä tipuin tonne veteen. Onko täällä saunaa täällä? Päästä vähän lämmittelemään. Tää on aika kylmä. Mut eiköhän tässäkin pysty ihan lämmittelemään. En varmaan sanois, että ei meillä ole sauna. Sano, että on tosi kylmä, että ainoastaan sauna lämmittäisi. Mieti, jos niille ei ole sauna, niin rupes rakentaa sitä saunaa. Sitten kysyy, että onko kylmää kaljaa vielä jääkaapissa. Mulla on kaljapullo kyllä, mulla ei ole kaljaa. Voidaan täyttää tää mun pullo, niin teillä pysyy sitten kaljapullot. Hei, kato, tuossa on toi leikkikenttä, niin siinä on tuo slide. Se on muuten lämmin. Kuulua. Joo, mennään kokeilemaan. No. Mikä on lämmin ja mikä ei, mutta... Mahtuisiko kaksi miettä sinne? Ei tää niin lämmin oo. Jaloilla on kyllä lämmin. Ehkä se aurinko ei oo paistanut. Tää osuus on lämmin. Katsot, se ei oo paistanut tohon kunnolla. Mä evätään. Oh, tähän muuten. Oi vitsi, tää on kuuma. Onko? On. Nytkö sä löysit sen lämmön lähtee? Oh. Oho. Mä oon tässä ylhäällä sitten. Älä slidea sitten päälle. Eli jos olette joskus survival-missiolla, niin ettekää vaan liukumäkiä. Menkää sinne lämmittelemään. Tuolla on ainakin 20 sentin pullo, sen voi hakea. Toki siinä ei ole kuorta päällä, niin pitäisikö tässäkin käydä vielä? Mennään takas tonne murkivatersiin, missä äsken oltiin, mutta meidän toiselta puolelta, eli
teoria on, että tänne olisi voinut silti lentää niin kuin tälläkin puolelle ehkä. Nyt käydä tsiikassa tuolta heittopaikalta, että onko tonne mahdollista heittää. Joo, voisi olla kyllä ihan hyvä. Periaatteessa. Mutta ei me uskottu, että tuonne toiseenkaan olisi voinut heittää. Pääseekö tästä laskeutumaan? Oh! Mä luiskahdin. Kato, tuossa on pantillinen tuolle keikopulla. Kato, kun nousee kuplia. Voi luvata, että me vieriskö tänne. Noniin, pelastuspartio lähtee käyntiin. Noniin, onko se 10 senttiä? 10 senttiä. Tää haisee ihan paskalta tää vesi. Tuolta näyttää hypotermia uhri, tätä voidaan käyttää THL sit jossain tommosessa hypotermia opetusvideossa. Jep. Hetkinen. Mä luulin kans ihan äsken löytäneeni, mutta... Onks tää? Eikö se oli käärmeä vaan? Tää kiiltää tuolla toisessa päässä. Sun muuten tervet. Mä menen sinne eka. Kyllä se on tölkki varmaan. Onko se kultaa, kun se kiiltää? Joo, se on ryttytölkki. Olvi, kolmonen. Itsenäinen suomalainen. Itsenäinen suomalainen. Täällä on vielä hei kalja, otaksä? Otaksä herbyn vai? Herbysen. Todennäköisesti täältä löytyy kiekko läheneen nollaan. Tuo kato! Haisee ihan hirveältä. Se on metaania. Tai jotakin. Maakaasu. Ei vittu! Mieti sitä kissaa. Älä vittu! Mä en voi sitä. Oikeesti. Riittikö plaatua? Onko tuo haju oli niin hirveä? Katos, aika puhtaan näköinen tää käsi. Katos nyt! No, löytyy ainakin toi pullo. Murki water paskeikko. Oli kyllä. Toi oli pahempi, mun toinen puoli. Wow, mulla ei oo muuta mukaan. Onks sulla tota näin tilaa? Tohon. Ensimmäiset 15 senttiä löydetty. Ja nyt ollaan tosiaan saavuttu, jos ei joku tunnista, niin tämähän on Harjavallan frisbeegolf-puisto. Ja tää sijaitsee Harjavallassa. Harjavalta on saanut itse asiassa nimensä siitä, että täällä oli joku Harjachual, mikä se oli? En mä muista enää. Joku Harjachual tai joku... Joku saksalainen äijä. En mä tiedä, oliko se saksalainen. Joku se oli. Joku mies, jonka nimi on ollut Harjavalta. Ja tosi paljon ollaan saatu kommentteja, että täällä, mä väitin, että tää oli järviä, että täällä olisi, mutta tämähän on Kokemäen joki, meille erittäin tuttu yksilö. Täällä on näköjään nuorisolaiset pelaamassa kesälomilta, ei ole vielä päästy niin sanotusti koulun penkillä, mutta ei se mitään. Pitäisikö kysyä vähän neuvoa, että mihin suuntaan kannattaisi mennä? Päivää! Kyllä! Jos sä haluat, haluatko laittaa terveisiä jollekin? Äitille ja isälle. Noniin. Mikä on OG-paikka? Onko tuolla vai mihin lentää kiekot täällä? No eniten lentää niinku tuolla se ysiväylän sinne lentää. Tonne. Okei, okay. Käydäänkö sekä siellä? Mennään kattoo. Joo, kiitoksia vinkistä. Kiitoksia. Paikalliset nuorisolaiset kertoi meille onneksi kuupimmat vinkit. En olekaan vielä tänään sanonut, mutta nyt on oikeasti maailman komein sää ja nyt ollaan nuorisolaisten vinkkaamalle ysille päästä. Täällä on, onko se joku uimajuttu? Mikä se on? On se edessäkin. Miksi ihmiset on jätessäkin? Sitä en kyllä tiedä. Pumppene. Tästä kyllä varmaan menee ylitty oikeesti aika mukavasti. Kyllä me kyllä tässä menee ylitty. Tuonne mennään. Ja tätä noin turvallisuuden vuoksi me ollaan otettu tänään tämmöset Sun Club B-Arm Bandsit, eli tämmöset käsiin puhallettavat jutut. Ja sitten tohon tilanteeseen 20 ei kannata joutua. Miksi tässä on kaksi puhallusta? Eiku tässä on kaksi erillistä aukkoa vai? Tää on pro-tirkata. Mulla mahtuu tälleen niinku... Tää menee vaan rattaaseen. Joo, tää on tämmönen rannalle. Aika hieno. Ei muuta kuin sitten ubbeluksikin. Onneksi tää pitää tää... Mikä, onko tää mehiläinen? Joo, mehiläinen joku tää. Pitää mut turvassa. Jep. Mitään pahaa ei voi sattua, kun mehiläinen hoita luo. Mimotteen... Oi, tää on oikeesti liukkaat näkymät. Ne on liukkaita. Siellä on varmaan jotakin limaa. Mut tässä näkee tosi hyvin pohjaan. Katoppa tota noin sieltä, niin mä katon tästä. Oletteko te löytäneet täältäkin mitä? Mä oon löytänyt ihan ykkösen ja... Löyty vai? Wow! Seussit! Oota, mä tuun ottaa vähän vidii sit. Onks nimi? Ei oo mitään nimeä. Tää saa ihan pitää. Tää on pauta.
Heitäks sä vielä? Mä saatan tolla. Mä heitän näin. Mihin se meni? Mä saatan takana! Takana! Ei se... Mitä helvetti? Mitä? Mä koitan vielä tehdä pari sukellusta vielä. Joo. Ei oo kukaan nyt muistanut laittaa nimeensä. Tätä sai dipata käteen vai? Joo, ei niitä. Mä dippasin äsken vähän. Mä en osaa heittää mitään muuta kuin fore. Sitten tää on hyvä, kun heittää näillä vielä. Nää kuuluu kauppaan. Joo. En mä tiedä, ihan hyvältä se tuntuu. Oi! Siinä. Se kun ois mennyt yli, niin se olisi tulla paatillut. Jep, mut sen olisi vielä saanut takas sitten, kun meillä on sukellustarvikkeet mukana. Niin... Tilaa kanivaraani YouTube-kanavaan. Ihan vetehen. Vetehen. Siis toi Zeus oli kyllä hyvä. Tiedätkö mitä se maksaa? No, 22 €. Joo joo. Juuri kun olin resitoimassa kameraa, niin löytyi kiekko. Mikä se veikkaa, että tää on? Okei, katsotaas. Bure! Latitude Zero. Onko se retrolainen? Onko tää retrolainen? Vai mikä se on? Mikä tää on? Staple put and approach. Zero. Zero. Juu, Zero. Se on kyllä oikeesti. 2-3 vai? 2-4. Onko se 4 löytänyt? 4. Valkkyyri lähti vielä nuorison matkaan. Kiitoksia heille vaan vinkkeistä ja... Niin joo, täällä oli muitakin ratoja, missä voi olla. 11. Tuolla. Ai vitneks ei asunut kamera tohon. Ja seuraava toive olisi, että tästä henkilö paukauttaisi sen tonne. Ai jaa. Miten näitä kärpäsiä näin helvetisti? Kato nyt. Voisinko mä noin pahalta? Mä kyllä epäilen, että tänne lentää mitään. Joku kommenttikentässä voi kertoa, että lentääks tänne Harjavalan 11 väylälle tänne puoleen väliin kiekkoja. Ai vittu! Siitä noo! Kato nyt. Tosta voi heittää. Easy! Kato, tuolla on tosta paskaputki, mistä tulee koko Harjavallan paskavedet. Kun sä vedet vessanpöntö Harjavallassa, niin se on toi. Tuolta se tulee pihalle. Mä pyytään niin, älä vedä nyt vessaa. Mä ollaan tässä. Tiedätkö, kun ihmiset ottaa sellaisia kuvia, että ne sai kukkapelloon keskellä. Joo. Niin tää on vähän samanlainen kuva, kun on tälleen lummetta haistaa, katos. Nyt on thumbnaili. Murkivaatte, kyllä meitä yksi löydetään täältä. Mitä helvettiä? Mikä se on? Tää on joku tämmönen penkin semmonen... Onko se semmonen kylmä alusta? Ei tää... Koiria semmonen, tiedätkö, kylmä juttu. Onko oikeesti? Penkki. Tässä on joku tämmönenkin. Tää on ponkulauta. En mä kyllä tiiä. Pystyks tän päälle kelloa? Ei kyllä oikein. Mikä tää niinku... Kuulostaa aina hyvältä vai? Tän vois nostaa sinne. Tää on puuta. Nostaks tän sinne ylös, jos mä laitan sit tulee? Slidaa DM:ään. Kommentoikaa tää videolle, että mikä toi sininen juttu on. Ja että mikä tähän mennessä on lempikiekko. Ja sit muistakaa kommentoida myös, kuka voittaa tän skaban. Kumpi voittaa tän skaban? Tässä joku kaksi osallistujaa. Eikö se ole erikoisen näköinen? Sitten siinä on vielä semmonen. Mikä se on? Onko se joku joogamatta kuule? Otapa hörpsy sieltä. Aa, penkki. Se, voi... se on muuten penkki, koska siinä on se mekanismi siinä. Kato. Se on hauska, että aina löytyy jotain. Jos ei löydy kiekkoa, niin löytyy joku kaljapullo tai joku. Onko se viileetä? Ei oo. Tää on ihan lämmin. Mietin kanssa. Tuva. Ai vittu! Varo. Vähän vihtaa sun. Tää on kuule vähän niinku saunassa olis. Anna vaan tulla mitään lisää löylyä. Mörkele! Mene sinne soodon ajo! No niin, ja nyt ollaan saavuttu tänne. Ollaan saavuttu tänne tota, mikäs tää paikka oli? Nakkilaa, ja tää on tota noin, joku tää ykkösväylä ehkä toivottavasti. Käydä kattoo sitä ja saatis paikallisilta nuorilta vinkki, että toi 7 vai 8 väylä olisi parempi. Mutta käydään kokeilemaan sitä. Kyllä. Joo. Ai hitsi, tää on muuten kylmää. Onko kylmää? Oh. Yy, elementti. Täällä on pohja ihan paska. Tää on mukava tää pohja. Miksi kaikki alla on tämmönen samanlainen pohja? En mä tiedä. Tää on joku Suomen virallinen pohja. No niin, ja nyt ollaan. Onks tää 8 väylä vai mikä tää? 8. Täällä on mestarit kertoo vinkkejä. Nyt löytyy varmaan semmoset kiekot, että ei oo aikaisemmin löytynyt. Tää on varmaan itse aika hyvä paikka. Kaikki on sun tähän puhuu ja sit lentää. Okei. Okay. Tossa on varmaan mukava uida tosta tunnelista oli. Oi, oi, oi. Siitä ei pääse. Ei pääse. Oi! Löytykö? Venää hetki.
katsotaan se, tää on dartti, eli tikkataulu. Eli tikka. Innova Disc Golf Dart Put and Approach. Joku on putannut vähän kovempaa ja täällä täytyy nimi ja numero. Katsotaan, kukas meidän mestari on tänään ollut. Täältä löytyy Niko Seellä. Eli Nikon kiekko vihdoin löysi kotiinsa. Ootas, mä voin heittää sinne, jos mä osaan. Mennään. Tarvii varoa, ettei tuu annas päähän. Sulla on kypärä päästä, ei haittaa. Jep. Ei niin. Ei ainakaan potkaa. Oliko se niinku pinnalla vai? Siis siinä kävi silleen vielä, että mä nostin, tiedätkö, alhaalta ylöspäin ja siinä ylöstulomatkalla se osui mun jalkapöydän päälle. Sitten mun nyt, hetkinen. Hetkinen. Täällä on oikeesti aika syvää. Täällä on syvää. Oi vitsi, toinen kiekko löytyy. Miten sä löydät niitä niin? Ai ai ai. Mikäs se on? Mikä se on? Eurodisc. Joku, mikäs tää on? Disc Golf Drive SGV Transporteri ja löytyykö nimi? Onks tää joku noobikiekko? Ei oo. Tää on... Aloittelijakin. No. Joku niin ämpäri maali. Haluatko sä heittää tonne, koska mä en tuu ikinä saamaan sinne asti? Se FD, jonka mä täältä löysin. Niin tää on PDGA approved. Niin. Tää on noobikiekko. Juu, tolla voi mennä kuule ammattilaisturnaukseen. Ootas. Koita sitten saada perille asti. No nyt tulee sitten varo... Tuli upsi. Siis arvaa, mitä tilanne on 4-4. Mitenkä löysinkin noin nopeasti 2? Se on epäreilua. Ei kun väärä hälytys. 4-4. Mulla rupesi jo lompakko ole nää kumiseen tyhjyyttä. Hyi helvetti, katos mikä täältä löytyy. Me löydettiin yksi päivä 18. 18? Oliko yksikään niistä semmonen hyvä? Ootteko siinä löytynyt kiekon puolikasta? Olen. Atomin puolella. Mä oon kanssa löytänyt kerran kiekon puolekkaan. Kyllä petyin, kun nostin sen ja tajusin, että tämähän ei ole kokonainen kiekko. Löytykö? Atom Sports. Driver disc. Tää on kuule 5-4. Koskelan kiekko. Tunnetteko vielä Koskelaa? Haluatko sä nakata tonne rantaan? Oli lähellä, ettei jäänyt. Koskela vai mikä Koskelo vai? Koskela. Tiedättekö mitä? Mitä? Toinen atomi, joku on vihaa atomeita. Tää on ihan saman näköinen, kato nyt ihan saman näköinen. Siis miksi näitä olisi kaksi tässä taas kohtaa? Onko sama äijä vielä vai? Toisi ei ole nimeä ollenkaan. Toisi ei ole nimeä. Oi. Oota, laitetaan näin päin. Jarli. Ouu, haluatko näyttää tänne? Oota. Mä uin sinne, jos mä pystyn. Oi vittu. Pannan pää. Ai sairas. Kateeks käy kyllä. No kolme atomia arvoinen aina. Niin mä meitin kanssa, että noi atomit kyllä kalpenee aika pahasti. Eiku, kolme tästä. Neljä. Vai kolme? Kolme tästä, juu. Ei joo, tähän en mene. Arvatkaa mitä muuten tapahtui kerran, kun mä olin täällä kalastaa. Täältä löytyy kiekko! Oho! Mikäs se on? Mid-range, accurate approach. Tääkin on PDG approved, kuule. Onko nimeä? Tää on midari. Nyt on ollut hyvä salto kyllä. Nyt on ollut kyllä saltojen salto. Vasta 5 on löytänyt. Montako mä oon löytänyt? 6 mun mielestä. Okei, okay. Ei huono. Ihan tommonen perussuoritus. Perussuoritus. Yleensä löydän vähän enemmän, mutta ei kai. Eiks löydy? Ei löydy mitään. Kato, laitat jalan. Niin, miten se niin jalalla tunnet sen muovin vai? Juu, ja sit mä nostan sen niin varmaiden okay, välissä. Okay, okay. Toi on hyvä vinkki kyllä. Ei tulla ajatelleeksi yhtään totta. Mulla on jalasta mennyt tunto kokonaan. Oletteko ikinä muuten nähnyt, kun täältä nousee tämmösiä kiekkoja? Se on hyvän näköinen. Discraft, Zone, Put ja Apro. Tää on aika hyvän näköinen. Mikä me lahjoitettiin tänään? Onko tää hyvä? Mitä se mun? Me lahjoitettiin just tänään yksi. Oliko se muka tämmönen? Se oli mun mielestä Zone kanssa, mikä me lahjoitettiin. Vitsi kun mä en osaa heittää. Mulla on tässä... Toi on hyvä kyllä. Toi täytyy pitää. Ämpärimuovi, ammattitermi. Tokmannin ylijäämässä ämpäreistä tehdään sitten kiekkoja, niin tehdään atomeita. Siis äsken meinas taas kadota, mä meinaan potkasin sitä, sitten mä tunsin, että hetkinen, tää tuntuu vähän kiekkoa. Miten sä skannaat sitä pohjaa? Mä potkin ihan vaan molemmilla jaloilla. Toki mulla on aika usein ollut semmonen olo, että mä en osaa etsiä mitään ja sä löydät. Se kun sä pystyt niin kuin, mikä se manifestoimaan juttuja. Okei, mä manifestoin nyt, että mä löydän kiekko. Okei, usko siihen, kiekko on sun edessä. Kiekko on sun edessä. Eikö se oli oksa? Kiekko on. Okei. Okay. Mun on vähän vaikea keskittyä nyt, koska mä nostan täältä just... Kiistonen vai? Kiekko! Oho!
Mikäs tää on? Onko te mun? Tää on Velocity Control Distance Driver. Se on aika oudon näköinen, kun siinä on tollasii... Tää on herra R:n kiekko. Ai. Ah, se on precisioni. Onko? Oh. Okei, okay, no. Mä yritän heittää sinne. Siinä on aika hyvä liikko. Okei. Okay. Ja kukkola aika paljon. Ai jaa. 8 kiekkoa löytynyt. 8 kiekkoa. 8 väylä, 8 kiekkoa. Oi! Onko? Miks täällä on joku ihan kova paska täällä? Mä en haluis sanoa tätä, mutta... T-Bird kolmonen. Fairway driver. Ja tää on kuule, tää on vaihdettu tai varastettu. Tässä on 2 kertaa... Eiku... Katjen! Sä voit palauttaa se, ellei se oo 10-vuotias se katjen. Sitten eikä ole palauttaa. Tää on ihan hyvä kiekko kyllä. Tää kiekko, tää on ihan hyvä kiekko. Siinä alapuolella lukee joku nimi korjattu, katsoppa toisaalta. Ei mitään haju. Joo. Mä en kyllä ymmärrä. Ai kun löytää 9 kiekkoa. Tää joki osuu joki. Mikäs siellä oli? Oh! Oh, löytykö vihdoin? Noni. Yes. Mikä vastaa 9 kiekkoa? Älä tiputa sitä, saatana. Tää on ihan samanen Rock 3. Oi, toi on hyvä. Mut on kerran lentänyt toi itseasiassa tänne. Mikäs? Pasi! Tää on sun kiekko. Sun kiekko. Tää on sun kiekko. Nyt tulee. Nyt alkaa kärpäs pörrään taas. Se on parasta, kun ui tämmöisessä vedessä, niin alkaa kärpäset tykkää. 9 kiekkoa. Miksi muistit, että oli 10, mutta no, muista varmaan väärin. Tähän on hyvä lopettaa tää tämänpäiväinen kiekkojen kahlaus. Me käydään vielä uimassa. Tekstuuri alkaa olemaan sen varinen, että tästä lähdetään seuraavaksi enää vaan kuule saunomahan. Saldo oli tänään semmonen, että meitsi otti rökäle voiton ja kilpailujärjestäjänä saan itse pitää tonnin. Eli sanotaanko näin, että lompakko hymyilee tällä kertaa iloista hymyään. Muistakaa tilaa kanavaa ja tykätä videosta. Juuri näin. Näihin sanoihin on hyvä päättää tää video. Kiitoksia. Kanivaraani out.